Hei, nimeni on Fodor Baranov ja tämä on Viikon Venäjä viikon tärkein uutinen Venäjältä. Tällä viikolla Vladimir Putin myönsi Venäjän vastuun Azerbaidžan Airlinesin lentokoneen onnettomuudesta. Onnettomuus tapahtui, kun Venäjän ilmatorjuntajärjestelmät torjuivat droni-iskua Groznyyn. Aluksi viranomaiset eivät kommentoineet tapausta, mutta lauantaina Putin antoi virallisen lausunnon. Koneessa oli yhteensä 67 matkustajaa, josta 38 menehtyi ja 29 selvisi hengissä. Tämä tragedia on herättänyt laajaa kansainvälistä huomioita. Asiantuntijat keskustelevat, miten tapaus vaikuttaa Venäjän ja Azerbaidžanin välisiin suhteisiin sekä luottamuksen Venäjän virallisia lausuntoja kohtaan. Seuraa uutisia ja nähdään ensi viikolla.